No niin, tuossa vähän mitä koronan aikana voi oikeastaan tehdä, mä tuossa aikaisemminkin tehnyt ja mitä tässä voidaan niin kuin tehdä, jos on koronaa, niin noista punttireeniä, kun ei pysty samalla lailla ihan tekemään kuitenkaan niin kuin salille ja että mitä voidaan tehdä ja mulla tässä on nyt kaiken näköistä tuossa ja joo, tässä voidaan nyt sitten tämmösiäkin. Ihan noista. Tähän otetaan tämmönen kahvakuulo 20 kiloa esimerkiksi. Tämä on tosi loistava, miten voi tehdä. Käsipaino. Ja sitten voidaan ihan tehdä näin. Näillä ja sitten ihan tää perustaa kuntopallo, 4 kiloa. Täällä on tosi, täytyy vaikka mitä tehdä ja no, nyt heitellä ei voi sisällä, mutta kaikkea muuta pystyy tekemään. Katohan noita esimerkiksi vatsoja vaikka tehdä tälle ja vaikka mitä ja sitten jos on kaveria tossa niin voi vaikka heitellä ja semmoisella vauheella että ei tuu vahinkoja sisätiloissa. Siinä niin kuin lyhyesti ja nyt vaikka mitä voi tehdä, mutta tuossa on pieniä esimerkkejä. Eihän tämmöisillä kunnon painoilla, että miten voi tehdä, että se 20 kiloa, niin toi 20 kiloa tämä kahvakuula. Tämähän on tosi loistava ratkaisu. Saa kunnon tuommoista reeniä pystyy tekemään. Ja näihin itse on lisännyt painoja. Tää on varmaan joku
8 kiloa, kohan tää on tämän käsipaino. Mutta näillä ja mitä voi muutenkin ja sitten toi tehdä ja muutenkin miettiä sitten, että tarviiko sen salille mä aina mennä ja sitten se on kuin koronan jälkeenkin, että voi miettiä, että onko sitä, mä voin olla kotonakin myös sitten se vaihtoehto, ettei tarvitse sen salilla. Mutta ei mistäkään vaan tykkää ja jakaa tuota videoa ja tämmöisiä lyhyitä ja helppoja vinkkejä ihan tämmöiseen kunnon punttireenin tekemiseen kotioloissa. Ja toi nyt oli vain pieni esimerkki, että siinä ei ole mitään ohjelmaa varsinaisesti ottanut, mutta tämmöinen pieni ja että koitetaan tämän vaikean tilanteen, joka nyt täyttää taas näitä rajoituksia, tulee entistä enemmän ja kestää.